Tässä on säätökaavio siitä, siis siitä ensimmäisestä vesisäiliöstä, sen ympäristöstä, kaksi PID-säädintä, mutta kylmän veden PID-säädin, joka ottaa mittauksessa tästä virtausmittauksesta ja vertaa sitä sitten asetusarvoon, joka taas tulee tältä pääsäätimeltä, ja pääsäätimenähän meillä on pintasäädin LIC-114. Eli tämän säätimen lähtöviesti. Tulee tänne toiseksi tuoksi. Ja nythän tässä lasketaan näiden kahden erotus. Saadaan erosuure ja sitten vahvistuskertoimella KP, siis P-termillä kerrottuna, plus sitten integraatin aika huomioon ottaen, niin se muodostaa lähtöviesti, joka menee tänne venttiiliohjaustiedoksi. Ja venttiille sitten avataan ja pistetään kiinni sen mukaan, että miten tuo virtaus siellä muuttuu. Ja sama juttu kuuman veden kanssa. Nyt tämä pääsäädin olisi sitten seuraava, mikä tehdään. Ja pääsäädin mittaa tämän säiliön pintaa, pinnan korkeutta. Oikeastihan se on fyysisesti tulla alempana, niin voisin sen vetäistä tänne alemmaksi. Noinikkaan. Oikeasti se on melkein tuolla, ei hetkinen, oikeastaan se itse onkin täällä ylhäällä, koska tässä on ultraääni anturi. Joo, niinpä olikin. Joo, sen puolesta se olisi voinut ollakin tuossa äskeisessä paikassa. Ultraanianturi, siis ultraäänen heijastus ajasta laskee sitten tuon pinnan korkeuden, miten kaukana se on siitä anturista, ja sitten taas kun sille on kerätty parametrit, että miten korkea tuo on tuo säiliö ja miten korkealla se anturi on, niin se osaa siitä sitten päätellä, että montako prosenttia täynnä se säiliö on. Ja tälle asetusarvo taas tälle säätimelle tulee annettuna käsiin. Katsotaan, mistä tuolta löytyy. Tuolla ei ole. Tuolla valikossa niin tämmöistä käsi annetun asetusarvon symbolia. Tuo voisi melkein olla. Ei ehkä. Tämä voisi olla semmoinen passeli. Eli täältä tulisi niin asetusarvo, joka on käyttöön liittymistä annettu arvo sitten. Näille virtaussäätimille taas asetusarvo tulee siis tätä pääsäätimeltä. Virtaussäädö on ihan samanlainen PID-lohko kuin noissa virtaussäädöissä. Annotun vaan, että se mittaus tulee nyt täältä pintamittauksesta eikä virtausmittauksesta. Ja lähtöviesti taas, niin nyt tehdäänkin lähtöviesti skaala. Pikkusen eri tavalla. Niin, ja se osoitekin, mihin tämä lähtöviesti menee. Sehän ei mene nyt mihinkään IO:han suoraan, vaan se menee tänne alasäätimeen, joka on kylmän veden tappauksessa, niin kumminpäin tämä meni kylmän veden tappauksessa FIC-110 ja kuuman veden tappauksessa FIC-111. Ja se, miten se asetusarvo sitten jakaantuu näiden kylmän ja kuuman veden kanssa, niin sekin pitää vielä päättää. Eli miten iso osuus veden virtauksesta, niin otetaan tänne kylmälle vedelle, ja miten iso osuus tälle kuumalle vedelle, se pitää jotenkin laskea. Sehän voitaisiin alustavasti vaikka päättää niin, että pistetään puolet ja puolet. Jos oletetaan vaikka, että kuuma vesi olisi 60 asteista, ja kylmä vesi on 10 asteista pidemmän päälle, niin se menee vissiin keskiarvon mukaan sitten. 60 asteen keskiarvo, niin olisi 35 astetta. Tai jos on vaikka vähän kuumempaa, 65 asteista, ja kylmä vesikin on vähän lämpimämpää 15 asteista, niin nousee sitten 5 astetta se keskiarvo. Se kuulostaisi ihan mahdollisestikin hyvältä se semmoinen virtausjakauma. Eli meidän pitää tehdä semmoinen laskentalohko, joka ottaa tämän PID-säätimen lähtöviestin ja jakkaa sitten tälle fiksata 11 ja 110, niin asetusarvo sille sopivassa suhteessa. Ja yksi asia, mikä meidän pitää päättää aika aikaisessa vaiheessa, niin on se, että miten me tämän pääsäätimen lähtöviestin skaala määritellään. Oletusarvoisenahan näillä säätimillä PID-lohkoilla on lähtöviestin skaala 0-100%. Tyypillisestihän se vie jollakin venttiilille esimerkiksi tuo säätimen lähtöviesti.
No nyt kun se meneekin asetusarvoksi tänne virtaussäätimelle, niin jos käydään kurkkaamassa esimerkiksi vaikka tuota FIC-111 kuumaveden PID-säädintä, niin tämän asetusarvo määräytyy tähän kuumaveden virtauksen skaalaan mukaan. Eikä mittauksen skaalaan mukaan. Siis mittaus ja asetusarvo on keskenään aina samassa skaalassa oltava, koska erosuure saadaan laskemalla erotus asetusarvon ja mittauksen välillä. Jos ne ei ole samassa skaalassa, niin se erotushan ei oikein ole niin kuin älyllinen. Eli asetusarvolla on sama skaala kuin mittauksella. Se on niin kuin vakio näissä säätimissä. Ja sitten kun käydään kurkkaamassa, että mikä se mittauksen skaala olikaan, niin 0-36 kuutiota tunnissahan se oli. Se voidaan tietenkin käydä katsoa sieltä, mistä tämä mittaussignaali tulee, ja katsoa sitten sieltä analogituloportilta, mikä se skaala on. Mutta meillä on tehty se jo aikaisemmin. Voidaan nyt luottaa siihen, että tässä pidissä se on laitettu oikein. Ainakin kun me muistetaan, että se otettiin siinä tekovaiheessa huomioon. Eli asetusarvon skaala on 0-36. Jos palataan tänne säätökaavioon, niin siis tämä tulopiste tässä näin on 0-36 ja tämä pedin lähtö on 0-100. Meillä on kaksi mahdollisuutta. Me voidaan tehdä tähän väliin laskenta, joka skaalaa sen 0-100 lähtöviestin välille 0-36 kuutiota tunnissa. Se on yksi mahdollisuus. Ihan puhas laskenta. Ja siinä on tämmöinen niin sanottu lineaarinen riippuvuus, niin sillähän se on lineaarinen yhtälö, joka siihen tehdään, siis yhtälö, joka on muoto y on a plus bx. On varmaan tuttu teille matikan tunnista. Y on a plus bx. Semmoisella kaavalla. Sitten vaan pitää miettiä sille a ja b:lle oikeita. Tai toinen mahdollisuus on se, että me skaalataan tämä pidin lähtö niin, että se ei olekaan 0-100%, vaan se onkin sitten 0-36 kuutiota tunnissa. Tehdään se skaalaus täällä. Silloin meidän ei tarvitse sitä skaalausta miettiä tällä myöhemmin. Ja mikä teistä tuntuu? Kumpi olisi teidän mielestä järkevämpi? Mikä mun mielestä puolustaa just sitä 0-36 valintaa on se, että tämän säätimen lähtöviesti on suoraan operaattorin operoitavissa niin, että jos se haluaa nämä alasäätimet niin antamaan virtausta vaikkapa 20 kuutiota tunnissa, niin se voi pistää tänne tämän säätimen lähtöviestiksi, että 20 kuutiota tunnissa. Ja se ei tarvitse miettiä, että montako prosenttia tämän säätimen lähtöviestissä vastaisi nyt sitä 20 kuutiota. Että kyllä se mun mielestä olisi niin kuin käyttäjän kannalta parempi. Aika paljon käytännössä kuitenkin tehdään niin, että tämä PID-säätimen lähtöviestikin olisi 0-100% ja sitten skaalalla, jossa tällä välillä. Se on vähän niin kuin semmoinen tapa tehdä asioita, joka ei välttämättä sitten kuitenkaan ole käyttäjän kannalta paras. No tavat tehdä asioita, niin ne on monesti vain sen takia, että joskus aikaisemmin ei pystynyt tekemään muulla tavalla. Niin sitten on jatkettu sitä samaa tappaa myöhemminkin. Mutta kun pystytään, niin kyllä me tehdään sillä, että muutetaan. Ja nyt mä päätän teidät tekemään omiin päin tätä hommaa, taas ettei mene meikäläisen pälätykseksi tämä juttu. Niin luokkaa uusi moduuli. Tämän tyylinen moduuli, niin kuin tämä on tämä virtaussäätö, mutta tällä kertaa teette sitä sen LIC, mikä olikaan se positio, LIC 114. Ja mittaus tulee sieltä analogimittaukset, eli tänne tulee se Profinet-tulokortti. Ja sille osoiteparametrit niin löydätte sieltä mun sivuilta. Siihen tulee siis se pintamittaus, sitten tuo CCO, sitten pidilohko, joka on siis LIC-114-tyyppinen. Ja katsokaa, saatteko sinne sen lähtöviestin skaalan, niin ne laitettuu siihen 0-36 kuviota. Kyllähän se onnistuu, kun vaan olette huolellisia. Ja sitten tämä lähtöviesti, niin sitä ei viekään nyt tämmöiselle Profinet-lähtökortille, vaan tällä kertaa niin pistätte sen vaan tarjolle. Niin suorasaantiporttiin ja direct access left. Mä rupesin miettimään, että se tarvitseeko se edes semmoista.
koska me voidaan kytkeytyä siihen lähtöviestiin kyllä muutakin tavalla. Jättäkää se oikeastaan se lähtöviesti kytkemättä sittenkin. Tehdään sittenkin sillä tavalla, että, se lähtöviesti tehdään, se kytkentää sinne toiseen piiriin, tehdään sillä, että se toinen piiri lukee suoraan kon lähtöpistettä, koska sekin onnistuu. Ja jättäkää tämä oikein puoli kytkemättä. Mä sitten kerron, mitä tänne laitetaan, jotta se näyttää käyttöliittymässä oikealta. Ja teillä menee varmaan semmoinen 20 minuuttia ehkä siihen, voitte pitää taukoa sitten siinä välillä, jos tuntuu siltä, niin jatketaan 20 yli sitten porukalla. Pintasäätö. Mä oon tänne nyt tehnyt moduulin pohjaan ja vaihtanut tänne positiotunnukset. Eli siinä on THL IC114, prosessia samalla GP05. Oliko se muuten se oikein vai tilin 6? Pitäisikö se oikein olla? Joo. Ja. Ajatus oli se, että tehdään tämä pintasääri, joka ottaa mittauksen tuolta Profinitista ja sitten kirjoittaa se, tai tarjoaa se asetusarvonnalle alasäätimille luettavaksi. Aloitetaanpa tuosta IOsta, eli mittaussignaalista. Se on tämä Profinetin state input, mitä tässä käytetään tässä projektissa koko ajan. Ja sitten kun se on siellä konfattu se IO Word-tyyppiseksi, niin käytetään tätä modulityyppiä, joka konvertoi Word-tyyppisen analogiturvasignaali Valmetin anatyyppiseksi. Ja läkkäsen se vaikkapa tuohon. Ja voitaisiin mahtikäs kyllä näitä täytellä, mutta mä pistän käsiin TTHLIC114. Siellä mun IO-listassahan oli LI114, kun se oli tehty se vanha malli mukaan, missä nuo mittauspiirit oli omina moduleina. Ja se sääri oli sitten LIC, ja pelkkä mittaus oli LI. Laitetaan tähän mittauspiirin tämä mittaus, niin se on sitten oltava se positiotunnus LIC. Ja FP, eli Valermore, oli muistaakseni kolmonen. Application ID on jotakin teillä, minulla se on 52. Ja offset, niin se voi pitää luuntata sieltä sivulta lämmitysäljön pinta, niin nelo. Sitten näköjään vanhassa moduulissa oli skaala 0-100%, annetaan olla se sama tässä. Tämä Profinet-skaala, niin 27648, kun se on niin kuin voi. Vähän taas riippuu siitä, miten se IO-laitteen konfiguraatio on tehty ja on luuntanut vanhasta moduulista, niin tehty tuomalla skaalalla. Ja muita parametreja tänne ei tarvinnut laittaa kuin tämä kommenttiteksti ja taas sitten tuon lämmityssäiliön. Tuoltahan se sitten näyttäisi. Ja teillä on muuten samanlainen patsi tuossa TTH:n paikalla on se oma henkilökohtainen tunnus. Ja tuon 5.2. paikalla on se oma henkilökohtainen Profinet ID. Sitten laitetaan se, ei pakollinen, mutta erittäin suosittelutava CCA-lahko tuohon väliin. Suoritusvälillä tai suoritusjärjestyksellä 10 esimerkiksi. Vetäisinpä tuosta tuon piuhan jo saman tein. Sitten PID-lohko. PID-lohkot löytyy tuolta Fbox 1 takkaa. Ja Vekkosen mieti, että tarvitseeko tähän mitään erityisversiota, niin eipä tähän tarvita. Ja mitäs tänne sitten, niin suoritusvälisyys pistetään vaikka 100.
Positiotunnus on se. Mulla TTH, eli jotakin muuta, liik 114. Säätösuunta. Suora säätö. Meillä on syöttöventtiili tai syöttövirtaussäätö, niin se on silloin suora säätö. Jos olisi tyhjennysvirtaussäätö, niin sitten se olisi miinus ykkönen käänteinen säätö. Mittauskaala tuo oletus nollassa sattaan passaa hyvin. Lähtöviesti. Nythän oli puhetta, että tehdään sillä virtaussäätimen mittausskaalalla tämä lähtöviesti. Eli että se asettuu suoraan automaagisesti siihen alasäätimen asetusarvon skaalaan. Ja asetusarvon skaala on sama kuin mittauksen skaala. Eli käytännössä tämä on siis sen alasäätimen mittauksen skaala, tämä lähtöviesti skaala tässä pääsäätimessä. 30 kuutiota tunnissa käsketään alasäätimiä antaa virtaus. Sitten hypätään noin yli. Vahvistus oletuksena on 0,75 integrointia, aika on 30 sekuntia. Voi olla, että on turhan ärhäkät termit sille kohtuullisen isokokoiselle säiliölle ja pienille virtauksille, mutta lähdetään tuolla liikkeelle, ei nyt ole sen sivistyneempää arvoista. Joo. Ja tuolla ylellä, kun oli nämä komi ja koma, niin ne oli siis skaalat sille lähtöviestille. Meidän olisi mahdollista rajoittaa lähtöviesti sitten kuitenkin niiden skaalan ääriarvojen sisäpuolelle. Eli että se lähtöviesti ei sitten kuitenkaan koskaan saavuttaisi näitä ääriarvoja, mutta meillä ei ole mitään syytä nyt tehdä semmoista, niin käytetään sitä samaa arvoa täällä kolmassa, eli max limit of control. Laitetaan samaksi kuin tuo koma, eli control scale maxim. Tämä on järkiä tehty näin, että on samat arvot. Se, minkä takia täällä on 0,36,0 ja tuolla ei ole sitä 0,0 siinä alussa, niin johtuu vaan siitä, että tämä PID-lohko on tehty semmoisessa, että tämä arvo on float-tyyppinen ja tämä on sitten anatyyppinen, ja anatyypissä on nämä vikabitit mukana, niin se pitää aina laittaa tuonne. Tässä ei ole niin vaihtoehtoja, ei voi laittaa näin. Pitää olla tuon 0,0 siellä alussa. Kertomassa, että vikabitit laitetaan 0. Se on vähän hölmön, mutta se vaan nyt on. Mittausrajat ja hälytysrajat, niin rupesin miettimään, että onko tässä tarvista ne laittaa tänne hälytystä. No semmoinen tarve tuli mieleen, että olisiko tässä hyvä olla alarajahälytys. Että jos tuo säiliö meinaa mennä tyhjäksi, niin tulisi hälytys, jotta se ei se pumppu, joka pumppaa tästä säiliöstä vettä eteenpäin, niin joutuisi pöyrin kuivana. Niin tämä hälytys varoittaisi pikkasen etukäteen, että kohta mennään tyhjäksi. Ja uskomatta 10% nyt hatusta vetästynä rea-arvona on semmoinen sopiva, että sitten jää vielä operaattorille aikaa reagoida. Kohta mennään tyhjäksi, niin pitää joko pumppu pysäyttää tai pistää lisää vettä menemään tänne säiliöön. No sinne pumppuun todennäköisesti tehdään sitten lukitus, joka pysäyttää sen pumpun joka tapauksessa, jos tämä meinaa mennä kuivaksi, mutta se lukitusraja voitaisiin valita sitten pienemmäksi kuin tämä 10%. Eli tässä tulisi ensin hälytys, että nyt kohta mennään kuivaksi, ja sitten vaikka jostain 4 tai 5% niin lukittaisiin se pumppu, että pysähtyisi se pumppu joka tapauksessa, että ei kävisi turhan päin kuivaksi. Sitten erosuureen rajat, niin saa olla sillä eikä me erosuurehälytystä tehdäkään. Sitten on hälytysrajat tuolle lähtöviestille. Näitä hälytyksiä me ei tulla käyttämään. En ainakaan äkkipäätä keksi, miksi käytettäisiin, mutta pistetään silti nämä rajat semmoisiksi, kun ne täällä on tämän skaalan mukaan maksimi ja minimi. Eikä ole sitä 36. Sitten ACT. Convey, read console back. Tämä on semmoinen parametri, joka määrittelee, että kun täällä PID-säätimessä on lähtö con, ja sitten kaksi tulloa convey ja pos, niin nimenomaan tuo convey, niin tämä convey on semmoinen, jota tämä PID-säädin voi käyttää hyväkseen siinä säätölaskennassa, eli aina kun siellä rupeaa laskeen uudestaan tälle con-lähdölle arvoa, joka suorituskirjoksella se laskee uudestaan, että paljonko tämä lähdön arvo pitäisi olla. Niin se voidaan määritellä se laskenta niin, että se käyttää aina hyväksi täällä con B:ssä sillä hetkellä olevaa arvoa ja
siihen sitten laskee lisää tai vähemmän plus miinus jotakin ja antaa sitten uuden konviestin arvon. Tai sitten voidaan määritellä niin, että se ei käytä tätä konveita ollenkaan siihen laskentaan, vaan se itse pitää mielessä, että paljon koko on ollut viimeksi ja siihen nähden sitten plussaa tai miinustaa tätä konviestiä. Ja mikä ero tällä nyt on, niin tähän konveihin me voitaisiin lukea sitten vaikkapa ihan venttiilin asento. Useimmiten tuodaan se suoraan tätä lähtökortilta takaisin kytkentänä. Lähinnä sen takia, että saadaan vikapidit siltä tietoa, jos se lähtökortti on viallinen. Mutta tämä mahdollisuus ottaa myöskin tuolta venttiiliasentomittauksesta. Ja mä muistelen jopa, että siinä ohjelmassa, mikä siellä järjestämässä tällä hetkellä on, niin se olisikin tehty nimenomaan sillä tavalla, että se käyttää hyväksi sitä venttiilin asentomittausta. Katsotaan. Muistanko väärin? Tai enpä muistaa väärin. No, se ei ollut tehty niin. Oliko sitten siellä virtaussäädössä? Katsotaan fiksata kymppiä sinnekin. Joo, täällä oli tehty niin. Eli jos mennään katsomaan tätä alkuperäistä virtaussäädintä, niin jaa, konve tulee sittenkin tuolta kortilta, mutta possi tuleekin näköjään tuolta venttiiliasennosta. Joo, muistin väärin. Ei se ollutkaan tuo konve. Tämä poss, jos katsotaan, mistä se signaali tulee, niin tulee venttiiliasentotiedosta. Eli käyttöliittymässä näytetään tuo poss-arvo ja se venttiiliasentotiedosta. Se on tehty täällä. Okei. Ja yhtä lailla se olisi voitu tehdä niin, että se olisi tänne konveen kytketty, jolloin tuo säätölaskenta aina tuota, sillä virtaussäädössä, niin katsoisi, missä asennossa se venttiili oikeasti tällä hetkellä on, ja sitten tätä arvoa sen mukaan muokkaisi. No, katsotaan vielä tuossa manuaalista, että mitä sillä sanotaan tästä parametrista, act conback. Tällä kuitenkin valitaan, että kummalla tavalla se tekee sen säätölaskennan, käyttääkö se hyväksi tuota conbeta vai ei, mutta miten tuo parametri nyt sitten oli, että mitä ykkönen tarkoitti ja mitä nolla tarkoittaa. Act. Next. Ja me ollaan tarkoittaa sitä, että tuo kon lähtöviesti päivitetään edellisen lähtöviestin arvosta ja sitten siitä muutoksesta, mikä tapahtuu. Manuaalilaulassa. Ja sitten taas ykkönen tarkoittaa sitä, että otetaan tuo kon B ja sitten se operointimuutos lisätään siihen. Joo. Näin tässä automaatilaulassa. Käytetään sitä ollenkaan automaatilaulassa. Eipä näköjään, se on näköjään vain manuaalitilassa tuo. Ja oletuksena sillä näyttää olevan ykkönen. Eli lähdetään aina konveista liikkeelle ja operointimuutokset tulee siihen. No meidän tapauksessa sillä ei ole väliä, koska tämä konve joka tapauksessa on sama kuin kon hyvin niin kuin yhden suoritustyöksen viivellä vaan. Niin sillä ei itse tosiaan ole väliä, että kumpi se on. Lähinnä jos tosiaan tähän konveen otettaisiin joku asentomittaus, niin sitten siinä olisi pitempi viive. Ja voisi olla järkevää käyttää sitä sisäistä arvoa, eli laittaakin tähän nolla. Ykkönen on ihan hyvä meidän. No niin, mitä tänne muutet? Suoritusvälisyys muutettiin sataseksi. Siinä oli ajatus se, että jätetään toimilohkonumero 4 tilaa, niin tämän kympin ja tämän PID, siis tämän CCO ja tämän PID väliin. Sinne mahtuu sitten toimilohko ja siihen suoritusväliin. Positiotunnus laitettiin LIK 114. Säätösuuntaa ei muutettu. Mittauskaalaa ei muutettu. Lähtöviestin skaala muutettiin 0-36 tuohon, tuohon ja tuohon. Ja muutama me ei sinne muutettu. Ja nyt se olisi niin kuin ok. Ja vetäisinpä tuosta viivan. Ja asetusarvo, mikä tälle voisi olla asetusarvo, niin pistetään vaikka 70% sinne common valikosta löytyy ne vakioarvot, common constants left.
Ja anatyyppinenhän tämä on. Ja tuohon SP1, niin 70.0. Ja käyttäjähän sitä voi muuttaa sitten halutessaan. Ja jos tehdään joku sekvenssiohjelma, millä tuota prosessia ohjataan, niin sehän voi sekvenssikin tarvittaessa sinne syöttää omia arvoja. No sitten, pitäisikö mä laittaa välillä tallenteen? No niin, se menee, enpäs nyt laitakaan, että se kun tämä menee väärään kansioon. No mä voin oikeastaan näyttää, että jos... mä en ole vielä muuttanut tänne niitä kansion nimiä, että mihinkä kansioon tämä tallettuu, niin miten sitten käy. Eli mä talletan tämän nyt ilman, että mulla on tuolla department kohdassa, eli parametrina process area 1, 2, 3, 4, niin mulla ei ole sillä mitään, mä talletin tämän. Niin mitä siinä tapahtuu, niin se moduli menee tänne not categorized kansioon. Mä klikkaan siitä, ja mulla näköjään olikin jo valittuna täällä järjestykseksi niin tämä muutos, viimeisin muutosjärjestys, eli mulla on viimeiseksi muutettu moduline päällimmäisenä. Laitoksena se taitaa olla niin, että ne on aikaisjärjestyksessä. Niin, klikkaanpa uudestaan tuosta modification timeista, niin saan ne aikajärjestykseen. Menee näköjään niin, että vanhin on ensin, klikkaan toisin kerran, niin uusin päällimmäiseksi. Eli tuo moduli näkyy nyt tässä. Tämä on se mun tekemä. Ja se on tällä not categorized kansiossa. Mä haluaisin sen siirtää tänne profinet kansioon. Niin. Jos mulla olisi sillä tavalla, että mulla ei tule Profinet-kansio tuossa nää, niin pitäisi käydä se täältä aukisemassa ensin näkyviin. Mutta mä pidän aktiivisena tämän Not Categorized-kansio. Eli se on nyt valittuna tämä Not Categorized-kansio, jotta tämä pysyy näkyvissä tämä moduli, jonka mä haluan siirtää. Sitten klikkailen täältä. Eipä se olekaan tuo, vaan tuolta löytyy se mun Profinet-kansio. Nyt mä menin hölmö klikkaamaan, sitä ei olisi pitänyt. Vaan mun piti pitää klikattuna se not categorized. Okei, no tuo kansio jää kuitenkin näkyviin. Ja nyt mä vaan raahaan täältä tämän modulin tänne kansioon. Raahaan ja päästän irti. Noin se ainakin hävisi täältä. Ja tuli tänne näkyviin. Nyt mun pitää sitten hoksata, että en nyt talleta tätä uudestaan tätä modulia, koska täällä ei ole vieläkään sitä kansion nimeä, vaan mä pistän tämän vaan kylmän viilesti kiinni. Mä oon tallettanut tämän ja se meni sinne not categorized kansioon, sitten mä siisin sen oikeaan paikkaan. Mutta jotta mä saan sen siirron näkyviin tässä modulissa, mun pitää tämä laittaa kiinni ja avata sitten se uusi versi. Tämä näin. Eli nyt kun mä avaan tämän, niin sillä näkyy se oikea kansio. Process area 1, 2 ja 3. Tadaa! Aina silloin tällä käy niin, että tulee tallennettu uusi moduli ilman, että on muuttanut tänne laittamaan kansiot kohdalle, niin saa raahamalla sen kaikista käteen, niin saa sitten oikeaan paikkaan. Käyttöliittymä ja modulis. Ja tämä on sama juttu, mikä on tehty aikaisemminkin, eli modulisvalikosta, niin lisätään tänne positiomoduli ja tapahtumamoduli. Positiomodulilla pistetään sinne tekstit kohdalleen. Otetaan PID-lohko. Kestää vaikka suunnilleen tuo. Ja nyt täällä sen verran paljon näitä tag-koodia, niin mä teen sen kyllä mahtikäs kyllä sen muutoksen, niin että joka pakkan kirjoittaa sitä uudestaan, vaikka copypastellaan se tietenkin kävisi kanssa, mutta tehdään vielä mahtikäs kyllä. Ja console room identifier, tämä on meidän tässä prosessissa tai projektissa aina G1. Nimiteksti 1 ja nimiteksti 3 oli ne, mitä piti laittaa, ja tämä on lämm, säi, pinta. Just se 14-merkkiä, mikä on maksimi tuossa kohti. Ja sitten taas tähän mahtuu 20 merkkiä. Mahtuu tuommoinen. Tykkään aina laittaa mahdollisimman paljon merkkiä. Just tuonne 20 lämmit piste säiliön pinta. Positio operoitavuus. Kyllä tämä on tarkoitus olla operoitavissa.
asetusarvo 1 operoitavuus on tarkoitus, että se asetusarvo 1 on operoitavissa käyttöliittymästä. Kun asetusarvoja 2 ja 3 ei ole käytössä, niin ei myöskään sitten operoida niitä. Me voitaisiin tehdä sitten kyllä semmoinen myöhemmin semmoinen käynnistyssekvenssi, joka asetusarvoa muokkaisi, ja silloin se ehkä olisi parempi ottaa tuo kakkosasetusarvo käyttöön. Se on niin kuin tyypillisesti se, mitä ohjelmallisesti muutetaan. Mutta se voidaan tehdä tuotakin kautta. Katsotaan nyt. Jätetään tälle, että se on vain käsin operoitavissa ja meillä on vain tuo yksi asetusarvo käytettävissä. Ja annetaan oletusarvo tämä. Sitten, onko tuo vahvistusparametri operoitavissa, eli kulkee tällä valmentisellä KP-parametrina, gain-vahvistus tai P-parametri. Joo, on operoitavissa. Tämä järjestelmä on konfattu niin, että perusoperaattori ei pääse muuttamaan kuitenkaan noita säätöparametria, vaan sinne pitää kirjautua sillä eng-tunnuksella, jotta pääsee näitä muokkaamaan. Mutta se, että onko ne yleensä kenenkään muuttavissa, niin asetetaan näillä parametreilla. Se P-parametri ja T-parametri, siis tämä P-parametri ja I-parametri, vahvistus ja integrointiaika, ne on molemmat sitten operoitavissa, jos on tarpeeksi lihaksi. D-parametria en meinaa käyttää, jotenka sitä ei tarvitse operoidakaan. Sitten on tämä myötäkytkentä vahvistuksen parametri, no ei ole tarkoitus sitäkään käyttää, niin ei oteta operoitavaksi myöskään. Mittaus minimi, mittaus maksimi, tullaan näihin skaaloihin. Niin, tämä oli 0-100%, niin on tapa olla tolleen. Monikodisimallin tarkkuudella. Tässä voisi olla ehkä kiva nähdä vähän tarkemmin, koska hyvin usein kiinnostus kohdistuu siihen, että onko tuo muuttumassa tuo arvo mihinkään. Niin kun pistetään tuohon vielä yksi desimaali lisää, niin siitä näkee vähän helpommin on, että onko se kasvanut, nousemassa vai laskemassa se pinta. Laitetaan tuohon 1. Ei ole mikään elämä ja kuoleman kysymys, mutta laitan tuohon 1. Unit of measurement value, eli mikä yksikkö on mittauksella, niin prosenttejahan se on, eli se on ihan hyvä. Asetusarvon askel, muutosaskel, annetaan olla tuo auto. Ohjausviestin minimi ja maksimi, no tänne pitää sitten muistaa laittaa nyt se maksimi 30.0. Ja miksi se tänne pitää laittaa erikseen, kun se on laitettu sinne itse tänne PID-lohkoon. Mehän laitettiin itse PID-lohkoon ja tuo lähtöviestiskaalasta 0-36. No, tämä on nyt vaan eri paikka, mihin se sama asia pitää laittaa. Ja käytännössä niin ei ole niinku ero, että tässä olisi joku eri arvo kuin mikä siellä itse PID-lohkossa, vaan käytännössä aina laitetaan sama tähän kuin mikä siellä PID-lohkossakin on. Miksi sitä ei ole automatisoitu, jos se kerran aina on sama? No sen takia, kun niin. Sitä vaan ei ole tehty. On katsottu, että porukat jaksaa tämän syyttää. Useimmitähän nämä modulit, niin tehdään tavallaan tai toisella jollakin tavalla automatisoituna, eli näihin kenttiin ei tarvitse erikseen syöttää arvoja, vaan näistä moduleista, näistä FPG-moduleista voi tehdä semmoiset versiot, että on yksi kenttä, yksi tämmöinen lohko, parametrilaatikko, mihin syötetään tämän tyyppiset arvot. Ja niin sitten täällä positiomodulissa ja tuolla PID-säätimen attribuuttilaatikossa ja muissa vastaavissa paikoissa niin on sitten viittaukset siihen parametrilaatikkoon. Ja nämä niin kuin täyttyy sitä kautta automaattisesti. Mutta nyt kun tehdään tämmöisiä yksittäisiä piirejä, niin se ei ottaa sitten kustannusvastaavaa, että tehdään sen parametrilaatikko näiden muutamien piirien takia, vaan syötetään nämä kiltisti käsin. Desimaalien lukumäärä tässä tässä lähtöviestissä, niin mä laitan tähänkin, että yhden desimaalin tarkkuilla nähdään lähtöviesti. Ehkä sekin on ihan mielenkiintoista nähdä. Lähtöviesti yksikkö, niin nyt ei olekaan prosentteja, vaan se on se kuutiometriä tunnissa, M3 per H. Tämä menee siis viltaissäätimen asetusarvoista, niin sehän on 36 kuutiota maksimissaan tunnissa. Annetaan olla automaattisteppi.
Joudekin Code of Display, no tämäkin piiri tulee näkyviin 8.1 sivulle, niin pistetään 1008.1. Ei ole pakko monolia eikä pakko ohjausta. Onko hälytyksiä käytössä, niin arvelin, että ylärajahälytystä ei olisi hetkinen, vaan kyllä mennä yli. Sehän on kyllä semmoinen pönttö, että, että siinä ei ole kattoa, sehän on avoin sieltä yllältä, niin pitäisikö meidän laittaa kyllä tuo ylärajahälytyskin päälle? Se pitääkö me sieltä pidistäkin laittamassa päälle vielä? Tai siis laittaa sinne joku maksimiskaalasta poikkeamaan. Joo, ehkä tässä on hyvä olla se ylärajahälytyskin, että jos me enää ruveta jalat kastuun, niin tulee hälytys. Alarajahälytyshän me jo laitettiin sinne. Ajatuksena oli se, että se pikkusen piippaa niin kuin ennen kuin menee tyhjäksi säiliö ja pumppu pysähtyy lukitukseen. Näitä muita hälytyksiä ei ollut tarkoitus laittaa päälle. Vahtikoira, eli tämmöinen yleishälytys mistä tahansa mittauksen tai ohjauksen vikatilanteesta, siis kun vikapittejä menee päälle, niin niistä tehdään hälytykset ja se me halutaan, että on päälle. Ykkönen oletusalue on siis hyvä. Ja ihan kun vetää alas, niin on tuo toiseksi alaminen rivi operating area, niin tässähän me on nyt käytetty 30, eli meidän prosessissa tähän kohtaan pistetään aina 30. Jos katsotaan pikaisesti vielä, mitä tuli muutettua, niin aha, tuolla on G-huutomerkki, eli iso G ja iso ykkönen, mutta se pitäisi olla iso G ja pikkuinen ykkönen. Eli valmoittamus G1, sitten nuo tekstit. Mitäs muuta? Ykkösen pistin tuohon tämmöinen monelko desimaalilla mittaus näytetään. Ja sitten lähtöviestin skaala 0-36. Ja yhden desimaalin tarkkuudella näytetään. Yksikkö oli kuutiota tunnissa, eikä prosentti, mikä toivoi oletuksena. Ja hierarkia näyttö tunnus 8.1. Ja sitten tuo operating area 30, ne oli ne muut. Ja tässä välissä nyt en muuttumassa tuonne PID-lohkoon se ylärajamittaus. Eli mittaako se yläraja niin, että se hälyttäisi vaikkapa 30, eikun siis sehän on 100%, niin pistetään, että 95% se hälyttäisi. Mennään yli 95% se mittaus, niin tulee pili. Hälytykset tulee manimodules ja event ja PID-lohkot. Sehän tässä on kysymys. Olisipa tuossa hyvä. Backcodit muutetaan mahtikäskyllä. Valvontumus on iso G, pikkuinen ykkönen. Sitten nämä aluetunnukset 30 ja 30. Meidän prosessissa oli tämmöiset käytössä. Ja oletuksena täällä on mittaus ja ylä- ja alaraja käytössä, niin se on se, mitä me halutaan. Eli ne oletukset kelpaa ihan hyviä. Muutahan tänne ei tullut. Eli ainut, mitä muutettiin, niin oli tämä valvontumus plus sitten nämä aluekoodit, prosessialuekoodit 30. Olemme muutosta. Ja nyt se mahtikäsky, että saadaan positiivisuus kohdalle, edit. Ja tag alaviiva code on se, mikä siellä oletuksena on. Ja se osaa ehdottaa tätä oikeaa positiotunnusta, niin, mutta kun enteriä siihen. 4 muutosta teki. Vaikuttaa hyvältä. Tässä vaiheessa voisi tallettaa, kun on tullut tehtyä aika paljon. No niin, sitten se tapa, millä tämä kytketään sinne alasäätimelle, niin mä kerron, että me luetaan tuota CON-lähtöä suoraan. Se ei vaadi meiltä tässä piirissä mitään toimenpiteitä. Joo, niin eli tämä CON-in lukeminen sillä toisessa päässä ei tämän modulin puolelta vaadi mitään, mutta tänne CON-B ja BOSSiinhan meidän pitää kytkeä jotakin. Ja sitä kytkimistä varten niin vedetään viiva täältä konista sekä konveihin että bossiin, mutta tässä meidän pitää muistaa, että meidän pitää ne, lähdetäänpä oikeastaan vettää sitä viivaa, niin mä sanon sitten. Eli jos mä täältä lähden vettään scalar autoclone vire, niin täältä konista
vetäisin sen vaikkapa tuonne possiin nyt ensiksi viiva, niin mä vedän sitten tuosta välistä kon B. Ja vähän menee ihan. Sitten pitäisi tästä samasta piuhasta vetää piiva tuonne kon B, niin sitä varten kannattaa joko laittaa tämä dot on off päälle, eli tämä on se kytkentäpisteen piirtoautomatiikka, niin se voi laittaa päälle. Niin sitten ei tarvitse muuta sen jälkeen tehdä kuin vettää se viiva tuosta tuonne, ja tähän tulee semmoinen hottentotti sitten automaattisesti. Mutta jos satutte vetämään viiva ilman, että tuo automatiikka on päällä, ja sitten lähdetään vettämään viivaa kuitenkin tästä näin haluan vettää. Tsäk, tuonne tsäk, ja sitten tsäk. Niin nythän sitä hottentottia tuohon ei tullut. Ja tämä ei menisi tsekistä läpi se. Huomaa, että täällä on tämmöinen kytkentäviiva, joka ei kytkeydy mihinkään. Se ei osaa kytkeytyä tuohon viivaan. Niin täältä pitää käydä erikseen laittamassa semmoinen juotostäppä tuohon kohti. Nyt ei ollut se automatiikka päällä. Jos olisi ollut automatiikka päällä, se olisi tehnyt se automaattisesti tuohon sen juotostäppä. Mutta meidän pitää täältä nyt lisätä se. Draw dot on off olisi ollut se automatiikka. Tämä insert dot, tällä pystyy niin kuin jälkeenpäin tekemään tämmöisen hottentotin. Eikä siitä check. Ja sitten näytetään sitä kohtaa, mihin se halutaan se hottentotti tulemaan. Ja tuosta check. Ja nyt sen teki. Ja huomatkaas, mitä täällä lukee. Kun mä pistin tuossa sanoin, että give point, ja sitten mä näytin, mihin kohti mä tuon hottentotin halusin. Niin se sanoo täällä ensin, että one line is broken. One lines are broken. Ja sen jälkeen three lines are connected. Ja se tekee tämmöisen jutun, että se katkaisee tuosta tuon yhtenäisen pystyviivan ensin. Ja sitten se laittaa tuon lätken tuohon päälle. Nimittäin, jotta se kääntäjä osaisi tehdä kytkennän tuolta konin viivasta, niin tänne kon B:hen, niin se viiva, mikä tältä alun perin meni konista possiin, niin se pitää katkaista se tästä kohti. Se hottentotti juttu, niin katkaisee ensin tämän viivan, ja sitten pistää siihen tuon merkiksi tuon juotostäpän, niin se katkaisu ensinnäkin mahdollistaa sen, että nämä kolme pistettä voi kytkentyä toisiinsa, ja tuo piste niin kuin tavallaan tekee sen yhdistymisen sitten vielä aktiiviseksi. Mä otan tämän hidastettuna uudestaan, ja näytän samalla vähän, mitä mä tarkoitan. Jos mä täältä piirrän ensin viivan näin, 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 ja näin, niin tämähän on yhtenäinen viiva. Mä tuolta valitteen tuon aktiiviseksi, se menee se K-viiva kerralla yhdellä tökkäyksellä niin aktiiviseksi. Tulee tämmöinen kakkoviiva. No niin, Espillä pois. No sitten mä vien ilman sitä hottentotti-automatiikkaa tähän uuden viivan. Noin. Niin nyt tämä viiva on yksi elementti. Se näkyy tämmöisenä kakkoviivana. Otan Espillä sen valinnan pois. Ja sitten tökkään tuohon kon B-hän menevää viivaa. Niin se on oma elementtinsä, eli siinä näkyy nyt tuo katkoviiva. Ja sitten kun mä otan ja käyn insertoimassa siihen tuon dotin, tuo check. Ja nyt kun mä käyn klikkaamassa tuosta konista lähtevästä viivasta noin, niin huomaatte, niin se valinta kohdistuu nyt vaan tämmöiseen viivan osaan, joka loppuu tuohon hottentotti. Tämä alapuoli ei enää olekaan samaa viiva. Keskillä pois valinta. Ja tsökillä uusi valinta. Tämä on oma viivan pätkä. Ja tämä on myöskin oma viivan pätkä. Eli jotta tuo kytkentä kolmen kytkentäpisteen välille saa aikaiseksi, niin tämä viiva pitää katkaista. Ja tuo insert dot-homma tekee sen niin kuin tässä dotin lisäysvaiheessa automaattisesti sen katkaisu. Tai jos tuo olisi ollut tuo hottentotti automatiikka päällä, niin se olisi sitten jo siinä vaiheessa automaattisesti viivaa piirrettäessä tehnyt sen katkaisun ja tuon hottentotin lisäämisen. Miksi mä tästä nyt jankuta, niin sen takia, että monesti tulee semmoinen mieleen, että jos tämä dotti olisi tästä, no oikeastaan mä otan vielä kerran uudestaan tämän saman homma. Viivahomma uudestaan. Ja se automatiikka ei ole päällä. Sitten mulla olisi täällä jo olemassa olevaa viivaa. Joo, mä olisin piirtänyt, vaikkapa se automatiikka päällä, olisin piirtänyt tänne jotakin, noin, että mulla olisi täällä yksi hottentotti. Niin siinä helposti tulee semmoinen kiusaus, että otanpa ja kopioin mä hottentotin tästä. Ja
hopsaan sen tuohon, niin nythän mulla on kaikki hyvin. Niin ei ole, koska tuo hottentotin kopioiminen, niin sehän ei katkaise tuota pitkää viivaa tuosta. Se on nyt edelleenkin yhtenä kokonaisuutena. Niin se ei tuo hottentotin kopiointi auta yhtään mitään. Vaan teidän pitää ihan oikeasti sinne käydä tekemässä insert-totilla, niin se dotti, niin silloin se viiva katkiaa oikein oppisesti, jotta se kääntää ja osaa tulkita, että nyt halutaan näitä tiettyjä viivoja kytkeä yhteen. Se oli tarina hottentotista. No joo, nyt muistelen vaan, että tämä ei ehkä mene tsekissä läpi, näpä kokeilen. Pistän ensin talteen ilman tsekkiä, että ei tule katastrofi. Enkä mä kokeilen nyt tsekaa, tai mä muistelen vähän, että tämä ei välttämättä menisi tsekistä läpi. Joo, ei. Se sanoo, pälä, con, cannot deduce type for generated local, okei. Jotakin se vali. Aika hankala minun kanssa ymmärtää tuosta, mitä se tarkoittaa, mutta mä en onneksi tiedä, mitä tähän pitää tehdä. Se ei osaa kytkeä näitä pisteitä yhteen, se johtuu automaatiokielen, ja tämä valmentajana on käyttämään automaatiokielen rajoitteista, vaan tänne pitää tehdä yksi juttu lisää tähän kytkentähän. Jos tuo häiritsee tuo vika-ilmoitus yleensäkin, niin teillä on kaksi mahdollisuutta poistaa se. Joko tuhota ihan edit ja äräsellä, tai sitten view, errors on off. Täällä on tämä täppä päällä, tarkoittaa sitä, että virhe-ilmoitukset näytetään. Niin tuon kun ottaa pois päältä, ihanan puhdasta. Ensi kerran kun ajetaan tsekki läpi ja jos tulee virhe-ilmoituksia, niin se laittaa itse uudestaan tuon errors on offin päälle, ettei tarvitse niinku sitä murehtia, että jääkö sinne ikuisuusajat piiloon. Se hälytysleijeri, kyllä se tulee näkyviin sitten tarpeen mukaan. Okei, se temppu. Niin muistaakseni tältä Commonsista löytyy tämmöinen kuin locals, paikalliset tietopisteet, leftakaraitti. Ja tämä leftakaraittihan tarkoitti sitä nyt, että kummasta suunnasta se tulee se kytkentäpiste ja mihin pääsee kytkentää. Eli lefti tarkoittaa, että se kytkentäpiste on vasemmalla ja oikealla puolella on sitten se, mihin kytkeydytään. Mutta meillähän nyt olisi ajatus, niin no minulla on ajatus, teille ei ole vielä ajatusta. Minulla on sellainen ajatus, että mä teen tänne tämmöisen paikallisen tietopisteen avuksi tähän hommaan. Lätkäsin sen tuohon ja kytken sitten viivalla sen tuohonkin. Eli paikallinen tietopiste, niin otan tuon raitin, se taitaisi olla se oikea, eli se lähtee se viiva siitä vasemmalle päin, ja se kytkentäpiste on sen kytkennän oikealla puolella, right. Noin. Ja minkä tyyppinen se on, niin otetaan taas sen mukaan, mihin ollaan kytkentymässä, eli vihreä tyyppi on anatyyppi. Ok. Ja mihin lätkästä, niin koko lailla sama, mutta mä pistän tuohon tuon hottentotin kanssa samalle korkeimmille tänne oikealle puolelle tuohon. Kapa tuohon, check. Eli se tuli nyt tuohon. Joo. Local data name. Tällä nimellä nyt ei ole hirveästi väliä. Semmoisia sääntöjä tässä nimessä oli, että se ei saanut muistaakseni alkaa numero, eikä saa sisältää välilyönti. Mutta tuo P1 on ihan hyvä. Jos me tarvitaan lisää näitä paikallisia tietopisteitä tässä FPCAD-moduulissa, tässä kuvassa, niin sitten pistettäisiin P2, P3 ja P4, mutta tällä ei ole sen kummempaa merkitystä tällä tietopisteen nimellä, kun tämä vaan pitää olla erilainen kuin tässä moduulissa olevilla muilla tietopisteillä. P1 on ihan hyvä. Dimension of data. Joo, on mahdollista tehdä moniulotteisia tietopisteitä, eli tämmöisiä yksittäisiä arvoja, tai sitten voidaan tehdä vektoreita. Tai sitten voidaan tehdä matriiseja, tai sitten voidaan tehdä vieläkin moniulotteisempia, mutta meillä riittää ihan tämä perusversio. Kommenttiteksti, tässä ei ole edes mitään kommentoitavaa, kun tämä on ihan pelkästään vain se automaatiokielen puutteiden takia tämä tietopiste tähän, eli tälle ei ole mitään niin kuin hyötykäyttöä sinään. Alkuarvo, niin eipä ole väliä tässä, koska täältä konbeista tulee aina joka tapauksessa sille uusi arvo joka suunnituskierroksella, niin tälle ei ole väliä tällä alkuarvo. Voi ehkä sekin takia vaatia sen jonkun arvon, mutta katsotaan, jos kelepaa. Eli mitä mä tänne muutin, en mitään. Tämä kelepaa hyvin. Ja tuli semmoinen lämmin ok-olo, jotenka ok. Ja sitten se pitää vielä kytkeä tämä paikallinen tietopiste tuohon ryppääseen. Ja nyt mä teen niin näppärästi, että
mä voin yhdellä viivalla sen kytkeä tuohon. Me ei tarvitse sitä hottentottia siitä ottaa pois, eikä tarvitse myöhemmin lisätä uutta. Tuo yksi hottentotti katkaistuinen viivoinen riittää, että me saadaan siihen se kytkintä tehtyä. Eli nyt täältä vaan draw ja scalar autocolor vire. Eikä ole väliä kummin päin vettä, eli se nuolen kärki, niin se on ihan vain kommenttitieto. Mä veijän vaikka täältä vasemmalta tuonne oikealle ja noin. Ja jos se häiritsee tuo nuolen kärki, kun se oikeasti se tieto, no se, mä en tiedä kulkeeko se siinä mitenkään päin. Nuolen kädet hän saa pois täältä. Se on täällä edit-valikossa ja niin delete arrow, jos haluaa. Ei tarvitse tehdä. Mä vaan näytän, että tämmöisenkin voi tehdä. Eli edit ja delete arrow, eli poistan nuolen kärki ja sitten näytän tuota viivaa, niin se poistaa siitä se nuolen kärki. Joo. No jos nyt tämä olisikin tämä viiva, niin kun anteeksi tämä tietopiste tullut kytkettyä tai piirrettyä tuohon kohti, niin nyt sen kytkeminen tähän hässäkkään, niin tässä on kaksi vaihtoehtoa. Me voitaisiin lähteä tuosta. Piirretään sitä viivaa, tsäk, tsäk, tsäk ja tsäk, kytketty taas tänne, tai toisinpäin, tsäk, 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 tsäk ja tsäk. Tai sitten me voidaan vettää tämä viiva myöskin tästä tänne. Näitä hottentotteja saa olla useampia yhdessä viivahässäkässä. Niin sitä varten mä tarkistan, että mulla tuo hottentotti-automatiikka on päällä. On päällä. Jotenka mä voin lähteä piirtämään viivaa. Ja mä lähden nyt tällä kertaa tästä. Tsäk, tsäk, tsäk. No, nyt siinä on kaksi hottentottia siinä, mutta ei haittaa. Toimii. Ja nyt tuossa on yksi viivanpätkä. Likatko viivaksi? Toinen viivanpätkä. Kolmas viivanpätkä. Neljäs viivanpätkä. Ja viides viivanpätkä. Ja kaikki viivanpätkät on hottentoteilla yhdessä. Noinikko. Tosiaan tämä paikallinen tietopiste, mikä tässä on, niin jouduttiin sinne lisäämään vaan sen takia, että tämä menisi tsekistä läpi tämä meidän yhteenliitto. Katsotaan, riittikö se vai tarvitaanko sinne vielä alkuarvoon paikalliseen tietopisteeseen. File ja check. Kyllä se riittää. Nyt se menee tsekistä. Mistä sen tietää, että tämmöinen tänne joudutaan laittaa? No te tiedätte sen nyt, kun mä sen teille kerron. Olisiko se jossain manuaalissa sitten? Löydettävissä varmaan jossakin kohtaa, kun tietää, mistä katsoo, mutta voi olla aika monen mutkan takaa. Tämä on tämmöistä tietoa, mikä tulee, kun tarpeeksi pitkään värkkää. No niin, ja nythän meillä on tässä PID-säädin, joka näyttää, ettei ohjaa mitään. Ottaa mittauksessa kyllä lämmityssäiliön pinnasta, mutta ei niin kuin ohjaa mitään laitetta. Ja tässä tapauksessa voisi olla hyvä laittaa kommenttiteksti tänne, että minnekin tämä ohjaus menee. Tähän on semmoinen toimine täällä FP-kädissä, millä voidaan tämmöisiä ristiviittauksia niin lukea ja saada tänne näkyviin tänne piirillekin. Me voitaisiin ajaa semmoinen ohjelma tai käsky täältä, että se katsoisi esimerkiksi, missä kaikkialla tämän PID-säätimen tietoja käytetään. Niin se näyttää sitten myöskin tuon CON-lähdön. Käytön sitten, kun me olisimme sinne tehty sinne toiseen päähän. Nyt kun sitä ei vielä ole tehty sinne toiseen päähän, niin ei se osaa näyttää mitään. Mutta mä näytän tässä yhteydessä nyt sen kommentoinnin, miten näitä ohjelmia voidaan kommentoida. Mehän tähän asti on kommentointi tehty se sillä tavalla, että on sinne varattuihin paikkoihin laitettu näitä kommenttitekstejä. Mutta sen lisäksi on mahdollisuus tehdä tänne omia kommentteja ja minäpä näytän. Eli draw-valikosta löytyy tämmöinen kuin comments-alivalikko. Eli draw-valikosta comments, ja täällä on tämmöistä kuin d-text, d viittaa tässä displayhin, eli näytettävä teksti, p-line, polyline, eli tämmöinen viiva, jossa voi olla mutkia, ihan niin kuin nämä viivat, nämä on niin kuin polylineja tämmöistä, ja tämmöinen käditermi, polyline. Sitten voidaan box, eli suorakaide piirtää, tai sitten ympyröitä. No, sitten voidaan valita väri, millä näitä juttuja tehdään, ja sitten voidaan valita millä viivatyypillä näitä juttuja tehdään. Lähdetäänpä ihan tästä perusasiasta, mikä on tärkeintä tietää ja osata, on tämä tekstin kirjoittaminen tämän ohjelman sekkaan niin, että se ei sotke sitä ohjelman toimintaa. Tehdään tällä kommentsilla ja d-text. Ja se täällä hirveästi näyttää kyselevän, mutta ei tarvitse sen, kun me ei välittää, vaan oletuksena näytetään se paikka, mistä se teksti lähtee tulleen
tästä pisteestä niin kuin oikealle päin vaakasuoraan. Ja nyt esimerkiksi mä haluan kommentoida, että missä tätä kon lähtöviestiä käytetään, niin mä pistän tuohon check. Ja sitten katsotaan, mitä se kyselee. Se kysyy tekstin korkeutta. 4 yksikköä on kohtuullisen hyvä tälle moduulipohjakoolle. Eli mä painan tähän vain enteriä. Se siis ehdottaa, että olisiko tämmöinen 4 mittayksikön, mikä liikkäisi mittayksikkö, niin korkeus hyvä ja kyllä se voisi olla ihan hyvä. Paina enteri. Sitten kulma, missä se teksti kirjoitetaan. 0 tarkoittaa vaakasuoraa ja sitten muut kulma-arvot, niin sitten vinno on siinä suhteessa, mitä kulmana annetaan. 0 on ihan hyvä vaakasuoraa teksti. Ja sitten se teksti, ja nyt ruvetaan kirjoittamaan. Tämä saa ihan se pääsäädin, ja tuo lähtöviesti menee virtaussäätimelle. Eli lähtöviesti menee virtaussäätimille, FIC 110 ja FIC 111. Eikö ne ollut sellaiset? FIC 111 ja FIC 110. Lähtöviesti meni virtaussäätimille FIC 110 ja FIC 111. Sitten painaa enteriä, niin sitten tulee näkyviin tuohon kotiin. Joo, ja jos mä katson vähän kauempaa tätä hommaa, niin siellähän se näkyy. Sitten jos tätä halutaan tätä tekstin väriä muuttaa tai muuta asioita muuttaa, niin edit ja change komennolla voi jo näitä muuttaa. Edit ja change. Jos mä vaikka tuon värin muutan siniseksi. Noin. Otetaan vaan uudestaan. Edit, change. Sitten se kysyy täällä, että select entities to change. Tämä on tämä näin, minkä mä haluan. Näitä muita blokkeja, niin näiden ominaisuuksia ei pysty muuttamaan. Tai jos vaikka pystyisikin, niin ei kannata muuttaa, koska ne ei sitten siinä käännöksessä tule oikein tulkittua. Mutta nämä kommenttitiedot, nämä on vapaata listaa tämmöisille muutoksille. Ja mä tykkään tuosta check. Sanoin, että yksi tuli valittu, valiheppa lisää. Minä en halua valita lisää, jotenkin otan, että check, kakkospainike. Sitten se kysyy, että mitäs muutetaan. Entities, properties, change point. Ja nyt pitää vähän miettiä, että miten tässä mentiin. Ja muistaakseni se väri on property. Eli mä painan P. Näettekö sitä, että tuli P-kirjaan? P niin kuin properties. Ja painan enter. Sitten se kysyy, että minkä property, minkä ominaisuuden mä haluan vaihtaa. Ja se on tuo väri. Ja huomakkaas täällä, niin esimerkiksi color on isolla C, elevation on isolla E, layer on isolla L ja isolla A. Syystä, että täällä on toinenkin L alkava ominaisuus, joka voitaisiin muuttaa, eli viivatyyppi, line type. Layer tarkoittaa sitä CAD-tasoa, millä tämä asia on. L-type on siis viivatyyppi, millä tämä asia on piirretty. Sitten LT scale, eli onko tämä nyt line type scale? Niin tässä näköjään S iso. Niin tämä tarkoittaa nyt sitä, että jos me haluttaisiin täällä valita vaikkapa tuo viivatyyppi, joka muutetaan, niin tähän ei riitä pelkkä L-kirjaa, vaan tähän pitää antaa vähintäänkin tuo T. Voitaisiin kirjoittaa ihan kokonaankin L-type. Eli tästä saadaan valittua niin aina se ominaisuus, jonka isolla kirjaimilla merkityt kirjaimet laitetaan tuohon parametriksi. Eli väri C, elevation E, layer LA, line type LT, line type scale S, line weight, eli viivan paksuus käytännössä, niin L2V, hetkinen thickness on kyllä erikseen paksuus T, en tiedä mitä ne on muuttu. No, minä halusin muuttaa kuitenkin sitä väriä, niin riittää, että mä painan C, eli se kysyy, että mikä on se väri, mihin haluat muuttaa. White on oletuksena siellä. No, se meillä on niin kuin invertoituna nämä värit, niin white näkyy itse asiassa blackinä mustana. Mutta mä haluan siihen sinisen, niin mä kirjoitan, että sininen blue. Ja sen jälkeen se kysyy, että haluanko muuttaa, tai mitä muuta haluan muuttaa. En halua mitään muuta, niin painan enteriä uudestaan. Ja nyt se muuttuu se väri sitten. Joo.
Jos tuossa tekstissä on jotakin semmoista, mitä haluaa muuttaa, siis haluaa muuttaa sitä tekstin sisältöä, niin edit ja no ainakin A-editillä pääsee muuttaa. Olisiko T-editkin kanssa? A-editillä ainakin pääsee muuttaa. Ja täällä sitten on vähän hassu tuo risuaita, eli hashtagi, niin tämä täällä merkkaa, että missä kohti kursori tällä hetkellä on. Ja tässä ei nuolinäppäimet näköjään toimi, vaan Ctrl B, niin kuin back, Ctrl B, niin sillä pääsee tuota kursoria sitten taaksepäin. Ja Ctrl F, niin kuin forward, F, niin kuin faarao, forward, eteenpäin, niin sillä päästään siirtyä eteenpäin. Ja esimerkiksi mä halusin vaikka muuttaa tämän tekstin muoto, että lähtöviesti on virtaussäätimien bla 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 asetusarvo. Niin mä menen tänne menee sanan päälle ja backspacella otan pois ja vaihan, että on. Sitten Ctrl ja virtaussäätimien. Ja sitten taas eteenpäin, kun se on asetusarvo. Enterillä se sitten toteuttaa. Kokeilen sitä control, ei vaan tekstä edit, t-edittiä. Kun tällä nimittäin joku oli semmoinen, että se sai jossain lootassa näkyy. Hei, kun tällähän on ihan edit text. Olisiko tämä hyvä? Edit text. Joo, tämä nyt on. Äsken oli ihan höpöä tähän näin. Just, jos tämä halusi kahdelle riville, niin oliko tässä sitten muuta mahdollisuutta kuin kirjoittaa toinen D-tekstrivi? Tai kopioida tuo yksi rivi kahdeksi ja sitten ottaa vaikka tuosta alkuosa ensimmäiselle riville ja loppuosa toiselle riville. No niin, mutta lähinnä halusin nyt siis tämän kommenttien kirjoittamisen kertoa. Draw, comments ja D-text. Tämä on se tärkeä. Tämä väri, jos vaihtaa etukäteen, ennen kuin tekee juttuja, esimerkiksi vaikka siniseksi, niin tämä tuntuu joskus, että tämä ei ole toiminut kuitenkaan sitten kokeillaanpa. Mä vaihdoin sen nyt siniseksi ja yritän tänne tehdä vaikka lootan tuohon ympärille. No mä vaihdoin tuon line-typenkin, mutta viivatyypin, niin täällä nyt ei hirveästi ole vaihtoehtoja, mutta katsotaan line-typeä. Tämä on vähän muuttunut siitä, mitä olen viimeksi nähnyt. Haluaisin sellaisen dashdotin tänne aikaiseksi, solid line. No. Saanko tänne lisättyä? Uusi. Joo, katoppa vaan, tälleen se menikin. Eli mä olin tämä line typeessä valittuna täällä, kun mä klikkasin sieltä draw-valikosta, mä otetaanpa uudestaan, draw-valikosta comments ja sitten line type, niin täällä pystyy vaihtamaan siis sitä viivatyyppiä. Mä meinaan pitää seuraavaksi nimittäin tämmöisen boksin, laatikon tuohon tuon kommentin ympärille. Line type, noin tulee tämä, niin tuosta noin, tuommoisesta new-kuvakkeesta saa näkyviin tämmöisiä viivatyyppiä, kun täällä ei ollut semmoista viivatyyppiä, mitä mä olisin halunnut. Ja mä otan täältä tämmöisen dashdotin, tuosta mä tykkään. Okay. Nyt se tulisi. Mutta se ei ole vielä käytössä. Tuo sininen pallukka taitaa kertoa, että mikä on käytössä. Ja kun mä klikkaan täältä näin tässä sarakkeesta, niin se aina vaihtaa käyttöön sitten sen, mitä mä klikkaan. Mä klikkasin on dashdotin käyttöön. Miten pitääkö tämä jotenkin tallettaa vai ruvetaan joku ok tai jotakin. Ei tässä tulee olla. Mä pistän vaan, pitää edit. Set currentko? No ilmeisesti. No ei silloin siihen. Mä pistän tuosta rastista nyt sitten. En yleensä tykkää ratsista pistää täällä kiinni, mutta nyt pistin.
Nyt mukamassa olisi sitten valittuna se dashdotti-viivatyyppi, joten kokeillaan draw comments. Mä en pidä viivaa nyt tällä kertaa, kun mä haluan pitää laatikon. Ja sitten otan tuon snapin hetkeksi pois päältä, että mä saan pidettyä just siihen, kun mä haluan. Noin, dashdotti ihan hyvätty. Nyt se näkyy hienosti tuolla, että tulee kommentti. Okei, mutta tämä säätöpiiri olisi mun mielestä kyllä nyt valaamis. Että otan vielä kerran tsekin ja talletaan. No ja koska täällä oli kohdalla tuo ansiorakenne, niin se meni sitten tänne F5:llä päivitellen, että ne pitäisi tulla aika lailla tuore. Tappas tänään kello 14.02. Pitäisikö me tässä välissä tauko ja tauon jälkeen sitten, niin katsotaan, miten me saadaan se LIC 114 tarjolla oleva asetusarvo niin tänne FIX 110 ja FIX 111. Vaikka tuo FIX 110 tietysti jo valmiiksi auki. Jos haluatte sitä pähkällä etukäteen, niin se asetusarvo, mikä sieltä saadaan sieltä pääsäätimeltä, niin sitä tyypillisesti ei kytketä tähän SP1, joka on se paikallisasetusarvo, vaan se pitäisi kytkeä SP2, joka on se remote-asetusarvo, siis pääsäätimeltä tuleva asetusarvo. No tässähän ei ole mahdollisuutta kytkeä SP2, kun se ei ole näkyvissä se SP2. Niin. Me tullaan vaihtamaan se tämä säädin lohko semmoiseksi, jossa on näkyvissä se SP2. Tehdäänpä tämä vielä ennen sitä taukoa, niin jos joku haluaa tätä jatkaa tätä ohjelmaa tai pähkällä, miten tämä tästä jatkuisi, niin on sitten edes teoreettiset mahdollisuudet saada tämä homma toimia. Tehdään tänne malliksi nyt PID-lohko, jossa olisi se SP2kin näkyvissä. Ja nyt jos mä oikein tästä tiiraan, niin tässä versiossa olisi jo se näkyvissä. Nämä kaksi muuta versiota, näissäkin varmaan se SP2 on näkyvissä, mutta nämä on niin kauhean isoja, näissä on hirveästi näitä tuloja ja lähtöjä. Niin vie ihan turhaan tilaa tuosta kuvasta, jonka on sotkuisen näköinen. Niin otetaan tuo ensimmäinen yksinkertaisin versio, missä se on näkyvissä. Eikä tuo toinen ja sitten ok. Ja nyt lätkästään ihan mihin tahansa tällä modulissa tätä lohko. Ei ole mitään väliä, koska se poistetaan kohta tämä lohko, mikä tänne ei nyt lätkästään. Mä lätkäsin tämän tuohon kohdalla. Se rupeaa kyselemään kauheasti, mutta me ei välitetä, me ei niin vastailla mihinkään, vaan pistetään tämä vaan okista kiinni. Ja meillä on nyt tässä tämmöinen versio tästä PID-lohkosta, jossa SP2 on kytkettävissä. Ja se pitäisi saada tämän modulin sijalle. Niin nyt sen sijaan, että me lähdettäisiin poistamaan tämä vanha versio ja siirtämään tämä uusi siihen tilalle, ja kirjoittaa kaikki jutut tänne uusiksi, niin meillä on semmoinen konsti, millä me saadaan korvattua automaagisesti tämä vanha PID-lohko tällä uudella, niin että kaikki parametrit, mitä me tänne on kirjoitettu aikaisemmin, niin automaagisesti siirtyy tähän uudemmalliseen lohkoon, ja sitten se piirtyy vielä tähän se uusi. Eli tehdään tämän lohkon muuttaminen tämän kaltaiseksi, mutta tämä malli pitää tosiaan olla täällä, se ei muuten onnistu. Miten se tehdään? Edit-valikosta taas lähdetään liikkeelle. Edit. Ja täällä on tämmöinen kuin change block. Tuo update block kuulostaisi ihan mielenkiintoiselta, mutta se ei ole se, vaan tämä on change block. Me vaihdetaan, muutetaan tämä olemassa oleva lohko, mikä tässä on tässä kuvassa tällä hetkellä oikein konfattuna, niin me muutetaan, changeataan se toks malliversion näköiseksi. Eikä change block CHBLK. Ja sitten ollaan tarkkana taas, mitä se tällä kyselee. Select block by mouse or press return and give block name. Älkää painako returnia, koska te ette tiedä sen blogin nimeä. Se blogin nimi tarkoittaa siis kädin sisäistä nimeä sille kyseiselle lohkolle. Ja ne on jotain kryptisiä, niitä ei tiedä. Vaan nyt pitäisi olla tarkkana ja näyttää tämä lohko, mikä me aiotaan korvata. Se on tässä ikävää, että se ei kerro, että pitääkö meidän näyttää se alkuperäinen lohko vai se lohko, jonkalaiseksi me halutaan tämä muuttaa. Tämä pitää nyt vaan tietää. Se näytetään se lohko, mikä me halutaan korvata sillä uuden mallisella lohkolla, eli tämä. Ja nyt pitäisi osua sitten siihen
sillä tavalla siihen lohkoon, että se menee niin kuin aktivoiduksi. Jos te klikkaatte täältä tyhjältä kohdalta, niin se tulkitte sen enterin painallukseksi ja kysyy sitten, mikä se lohkon nimi on. Ja sitähän me ei tiedetä, niin voittakaa osua. Jos ette osu, niin eskistä poikki ja uudestaan sama komento. Ja tuosta check. Ja sitten se kysyy vielä, että select entity, eli se on taas kyltymätön. Se haluaa valita lisää lohkoja, jotka muutettaisiin, mutta me ei haluta, minä en halua ainakaan muuttaa muuta kuin tuo yhden, niin mä panan check. Noin. Do you want to change all blocks of the same type? Haluatko muuttaa kaikki samantyyppiset lohkot? Eli jos mulla olisi tämän näköisiä symboleita useampi tässä kuvassa, niin mä voisin kaikki kerrallani vaihtaa tämän näköisiksi. Tai olla haluamatta. Tässä vastataan just se, että haluanko mä vaihtaa kaikki vai en. No nyt kun meillä on vain yksi ainoa tämmöinen lohko tässä modulissa, niin eihän tällä ole väliä sinällään. Eli ihan sama vastataan kuin yes, taikka no, nouta se ehdottaa, niin mä painan enteriä, että aivan sama. Select new block or press return. Eli nyt pitäisi näyttää se uusi lohko, siis se, minkä näköiseksi tuo halutaan muuttaa, niin sehän on tämä. Ja taas pitäisi osua kohdalleen, koska jos ei osu, niin se pitäisi sitten syöttää se lohkon nimi ja pitää kaikki aloittaa alusta. Tuosta nyt siis check. Ja noin, se, sen kummempia kyselemättä sitten, niin se muutti tämän tuonne. Jee. Ja tämän jälkeen tämä malli joutaa tuhota pois. Eli edit, erase ja check. Ja check. Noniin, ja mä väitin, että tänne on automaattisesti nyt sitten tullut ne parametrit oikealle kohdalleen, käydään kurkkaamassa. Edit, always, check, ja execution on oikein, suorasointiprojektin nimi on oikein, control mode, ei ollut meille määritelty aikaisemmin, tuo tarkoittaa tässä yhtä asiaa, joka on oletuksena meillä ihan hyvä, tähän hyvin harvoin tarvitsee laittaa mitään muuta, enkä rupea sen enempää selittää. Condit, eli säätösuunta oli meillä ennenkin ykkönen, eli suora säätö on edelleenkin ykkönen. Sitten on hirveästi parametreja, joista me ei nyt välitetä, ne saa olla niin kuin ne on, mutta nämä, mitä me ollaan aikaisemmin jo muutettu, niin nämä tsekataan, eli mittaus, minimi ja maksimi. Joo, kyllä, tämä olisi virtaussäätö, niin ihan oikein. Lähtöviesti, minimi ja maksimi, oikein. Yksi asia pitää tänne muuttaa, koska nythän meillä SP2 tulee käyttöön, niin täällä on tämmöinen parametri, että käytetäänkö sitä SP2 vai ei. Käytetäänkö SP3 vai ei. Täällähän on kaikkia, niin SP1, SP2, SP3. Kolme eri asetusarvoa, joista yksi on valittu käyttöön. Niin nyt meidän pitää valita, että onko tätä mahdollista edes ottaa, siis käyttää tätä SP2. Niin tänne pitää laittaa 1. Ja otetaan tämä käyttöön, tämä SP2. Joo, SP3 me ei oteta käyttöön, me ei liikutakaan niin tarvista. Mutta seuraavia parametria, niin eipä niihin kosketa. Lähtöviesti tässä tapauksessa, kun tämä virtaussäde, niin sehän oli 0-100 se skaala. Sitten on noita parametria, mitä ei tarvitse muuttaa. Hälytysrajatkin on pysynyt tällä okkina, eli 35. Hetkinen. Tämä oli se virtaus. Niin just joo. Niin sinne on laitettu näköjään 35 tuohon virtaus. Säädön hälytys yläraja. Okei. Mutta laitettiinko me tuo hälytys kuitenkaan sitten päälle, en muista. No nämä on kuitenkin kopioitunut tänne ihan oikein. Eli me ei tarvitse mistään muusta välittää kuin siitä, että tuo SP2U, niin tämä vaihdettiin 0-1, koska tätähän meillä aikaisemmin ei ollut niinku ollenkaan huomioitu. Ei ollut ajatustakaan, että käytetään SP2. Nyt on ajatus, että käytetään. Se oli aina mikä muuta. Kaikki muut oli automaattisesti. No sitten tänne positio- ja operantimoduleihin, niin tarvitseeko tehdä muutoksia? Ja me kurkkaamassa vielä ne edit ja valuis. Positiomoduli. Niin tuo asetusarvo 2, onko se operoitavissa? No se ei ole operoitavissa, eikä tarvitsekaan olla operoitavissa, koska se tulee sieltä pääsäätimeltä. Ei ole tarkoitus, että käyttäjä valvomussa niin pystyy tätä asetusarvo 2 muuttamaan. Niin jätetään tämä niin, että se ei ole operoitu. Se oli jo ok, sitä ei tarvitse muuttaa. Ei tarvinnut muuttaa mitään. Se oli ihan ok. Eikä tämä hälytysmodulissakaan varmaan ole mitään. Ei.
No niin, eli ainut mitä tässä blokkityypin muutoksessa niin otettiin, tai tarvittiin muuttaa, niin oli, että otettiin tuo SP2 käyttöön pistämällä se parametri SP2U1. Sen jälkeen pitäisi vaan ratkaista, että miten me saadaan se asallisarvo tuotuun tänne sieltä pääsäätimistä. Ja sitä voit pöhkellä siinä samalla, kun käyttää vaikka kahvia, teetä tai mitä käyttäkään, vettä. Ja pidetään pikku tauko ja jatketaan 35 on kello nyt, niin 10 vai. Niin, se asetusarvo pitäisi kytkeä sieltä toisesta piiristä ja nimenomaan täältä kon lähtöviestistä. Yksinkertaisimmillaan tämähän menee sillä tavalla, että jos me halutaan kylmää ja lämmintä vettä tulevan samassa suhteessa, niin mehän voidaan suoraan pistää sen sama asetusarvo näihin molempiin, siis sekä kylmää että lämpimää virtaussäätimille. Se on se kaikista yksinkertaisin konsti. Niin luetaan vaan tuo kon lähtöviesti arvo, niin tällä externals in continuous, eli samanlaisella palikalla kuin tuossa on luettu tuo mittaus. Niin luetaan external in continuous, ja anatyyppinenhän se on myöskin se, mä näin, vihreä, anatyyppinen. Joten otetaan siis se anatyyppinen kulkunen tietopiste. Lätkästään vaikkapa, no saadaanko se tuohon kohti. Joo, tuo SP2 kanssa samalla riville siihen, me ollaan kytkeytymässä. Ja mikä tämän tietopisteen nimeksi tulee, niin sehän tulee tämän PID-säätimen nimi, eli PR2-numero kirjaan LIC114.2.con. Eli tarkennin on se kon, CON. Me halutaan nimenomaan tämä kon jäsen tästä PID-säätimestä, niin pistetään tuo 2.con. Eli PR, katsospiste, minun tapauksessa TTH, teillä joku numero kirjaan, LIC114 ja 2.con, menikö oikein? TTHLIC114.com, kyllä. Eli asetusarvo pintasäätimellä. Ja mitään alkuarvoisin ei tarvita, koska sitä luetaan heti ensimmäisestä suorituskerroksesta lähtien, niin sieltä pääsäätimeltä lähtöviesti arvo. Ja lähtiästä siihen tuommoinen CCO toimilohko myöskin väliin. Otetaan vaikka kopioimilla vaihteeksi, edit, copy ja copy symbol. Niin mä voin samalla napata nuo viivatkin tässä. Viiva, CCO, viiva. Ja vielä haluaisi valita, minä en, joten pistän check. Ja sitten lähden tuosta vaikka ME-pisteestä. Ja vedän tuohon SP2-pisteeseen, niin sehän pitäisi tulla ihan oikealle kohdalle. Ja se haluaa, että mä vieläkin näitä kopio sinne, minä en halua. Eikä tästä voisi tehdä vaikka miten monta kopiota näistä, mutta minä en halua tehdä useampaa kuin yhden, niin mä panen eskiä. Ja nyt, mikä pitää muistaa, niin on se, että kun tässä on CCOA-lohkoja kaksi kappaletta, ja niillä molemmilla on tuo suoritusjärjestys 10, niin yhden modulin sisällä toimilohkoilla, kaikilla toimilohkoilla pitää olla toisestaan poikkeava suoritusjärjestys, joten mä vaihan tuon vaikka tuon alemman CCOA-lohkon suoritusjärjestyksen, niin vaikkapa 80. Komennolla edit values. Ja sitten otan tuosta kiinni ja kirjoitan tuonne execution order parameteriksi 20. No, nyt siinä on kaikissa toimilohkoissa oma suoritusjärjestys 10, 20 ja sitten pidillä 100. Vaatiiko tämä muuta? Eikö tämä muuta vaadi? Tämä on ok. Mutta sitten vaan pitää tehdä tämä toinen säädin, niin tässä on sitten loppupäivä homma. Itse asiassa meillä alkaa olla kello, no ei se vielä hirveän paljon ole, mutta tuntuu, että tälle päivälle riittää, kun
teette tähän nyt samat jutut kuin sinne FIC-110. Ja koetatte saa sen tsekistä läpi, niin katsotaan vielä porukalla se homma sitten tuossa 20 yli. Ei muuta kuin hiiret laulamaan. Niin, kopsasin tässä jo siis tämän asetusturvapintasäätimeltä niin samaan tyyliin kuin toisenkin säätimeen. Niin tämän ulkoisen tietyn sitten ohjaavaihan tuon CCO20 numeroiseksi. Pidilohko on vääränlainen, niin otetaan tältä malli. Se oli tämä toinen versio, joka oli hyvä. Ja edit ja change blogillahan saatiin vaihdettu. Tuo, check ja check. Tuo johtaa pois. Ja tänne ei vissiin tarvinnut tehdä muuta kuin se yksi muutos, eli tuo SP2 otettiin käyttöön. Mutta arvoitsen olla silleen. No niin, siinäpä se on. Vähän muuta kuin tsekkiä ja hyvinhän se meni tsekistä läpi. Eihän tämä tosiaan toimii sillä tavalla, että se tulee se pääsäätimen asetusarvo semmoisinaan kummallekin alasäätimelle, jotenka virtaukset tulee olemaan samanlaisia. Ehkä täällä voitaisiin vähän katsoa, että miten saataisiin muokattua tätä asetusarvo on niin, että se jossakin suhteessa jakaisi ne asetusarvot tänne kylmän ja kuuman veden säätöihin, mutta jätetään se tosiaan eskään. Että tämmöinen tarina tällä kertaa.